meillä on erilaista ohjelmaa monessa eri paikassa täällä meidän kulttuurikorttelissa. Ja tämä Kangasalatalon salin ohjelma on nyt jaettu 2 osioon. Eli noin puolelta päivin tehdään vaihto musiikista tanssiin. Ja ihan ensimmäiseksi meille nyt esiintyy Suoraman koulun kakkosluokkalaiset. Täällä on paljon omituisia otuksia ja näyttää olevan jotain hammasteemaista tulossa. Odotamme mielenkiinnolla. Olkaa hyvä.